uusi setupin-esittely. Tuolla on ledit. No ei enää toimi. Vanha setuppi oli niinku jossain tossa. Nykyinen setuppi on täällä. Sitten tossa tuulet, hajovesi. Pleikkari, telkkari, julisteita. Linkkari. Kaukosäädin ohjaajan kuulokkeet, toinen ohjaajan kasvi. Kyniä, pelejä. Jalkuusi tommonen wobbleheadi. Random laatikko. Puoninpidike. Tossa sormiskeitti, Lego-auto. Tommonen väritysalusta. Uusi pöytä, se on sähkönen. Nenää hieno siinä. Sieltä on mailoja. Henkari. Mä tiedän. Sisällä on. Sitten mä oon niin ylpeä tästä. Cable management. Meikä saattaa ehkä ostaa näitä. Sitten jos on rahaa joskus.